Oikein hyvää jääkiekkopäivää kaikille ja hyvää joulua. Tässä Miika, Pokemon kouluttaja 95. Nyt käymme läpi Jukureiden ja Jypin kauden toista kohtaamista ennen joulutaukoa läpi. Ja kokoonpanoista lähdetään liikkeelle. Varavahtina Korhonen ja Ruusu jatkaa luukkujen tolppien välissä. Meidän ykkönen, Larsen, Soini, Jormakka, Kovartsikin veljekset. Ja Jypin ykkönen, Turkulainen, Malinen, Uustinen, Wingren, Niku ja Veini jatkaa Jypillä maalin suulla. Meidän kakkonen, Häkkilä, Huhtanen, Hynninen, Puistola, Lundgren. Jypin kakkosketju, Perttu, Kristoffer, Graninger, Eronen, Vainio. Meidän kolmonen, Engelbraten, Näseen, Leppänen, Batna, Salonen. Jypin kolmonen, Siikanen, Koskela, Rooba, Peltola, Honka. Ja Jukureiden nelonen, Sandvik, Odeen, Immonen, Mäkiaho. Jypin nelonen, Wingren, Tohila, Petman, Tunvannops. Ja Topias Veinonen jatkaa varavahtina. Illan tuomarit, Christian Wikman, Riku Pranner ja linjatuomarit Juho-Pekka Inkinen ja Onni Hautamäki. Että katsotaan minkälainen ottelu tänään saadaan aikaiseksi. Mutta joo. Tässä oli tämä kokoonpanojen läpikäyminen tällä kertaa. Jos piditte, painakaa tykkäysnappia. Kommentoikaa illan pelistä. Soisi sitten seuraavan kertaan morjens ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Nähdään hallilla. Moi moi!